Edellisessä videossa laitettiin jarrupaineen säädin ja nyt sitten pääsylinteri vaihtoa. Nyt olisi tässä uusi jarru pääsylinteri, niin laitetaan tää sinne kanssa. Nyt puran tämän vararingastelineen pois tieltä, niin on enemmän tilaa. Johdot pois tieltä. Kokeillaan, lähtisikö tää ihan vetämään. Vai meneekö rikki? Kokeillaan varovasti torkkarautaa avuksi. Työkalut tippuu. Noin. Jäi vielä tapit paikalle, niin se on aika terävä tuo kulma, mikä ottaa kiinni. Sitten tuo alimmainen vielä. Näin. Valutellaan sitä vähän siinä. Taas osaa uuteen. Näyttää hyvin samalta. Sinne. Hetkinen. Tää alimmainen tulppa pois. Nyt kun on tilaa vielä. No. Tehdäänpäs tämmönen temppu, että huuhdellaan tätä jarrun säiliötä vähän. Tällaisen asentoon, että nyt kokeillaan, saisiko tämän paikalle. Se painuu ihan helposti.
Sitten vaan esteet sisään ja ilmaamaan. Tuolta suojus pois. Ysikin on liian iso, niin kyllä se on se 8. Noin puteli sinne ja sitten painelemaan polinta. Ei näytä nestettä tuleva. Tää varmaan tuota pääsylenteriä ilmata. No, ei saada kun löysäillään täältä ja ottakaa nyt pääsylenterissä ilmavaivoja. Takimmaisesta tulee nyt nestettä. Etummaisesta ei tule. Alas paineistusta. Nyt alkoi tippua puhaltaa sinne. Hyi. Mitä jarulista hirveän hyvä on. Sitten oikea takapyörä. Nippa pois. Onko tästä räikä? Onko täällä tuuli puhaltelee? Heti tihkumaan ainetta. Nyt kun joo, eiköhän se ole hyvä. Nyt olisi vasen etupyörä. Sitten ylimmäinen ilmaruuvi. Nyt vielä viimeinen pyörä. Tuolta vielä ylimmäinen.
Oho. Näin tuli paha siivu. Tursui pullo yli. No, ei se mitään. Sitten vaan nestesäiliö viimeiset nesteet ja riittääks tämä? Meni kaikki. On aika lähellä tuossa karvan verran alle maksimin, niin eiköhän se ole hyvä. Kaikki paikalle. Viskaut tätä tuolta putken alta. Näin. Näin, valmista tuli. Eikö se ala olla siinä?